olen Julia Nissä ja työskentelen lähihoitajana tässä Suopursun palvelutalossa. Mä loukkasin mun ranteen ja sen takia en pystynyt tekemään tätä normaalia lähihoitajan työtä. Ja sen takia olin tässä tuunnutussa työssä. Pääasiassa mä tein tuunnutussa työssä toimistohommia ja sitten lisäksi kaikkia lääkkeenjakoa ja lääkkeiden antamista ja kaikkia pikkuhommia, mitä tuli. Ja parasta oli se, että ei tarvinnut olla kotona, koska olisi ollut tosi pitkä aika oikeasti olla kotona vaan, mutta että sitten myös se työn monipuolisuus ehkä, että näki kuitenkin niin paljon eriä ja oppi uutta ja tuli semmoinen ajatus siitä ja varmuus siitä, että haluaa lähteä opiskelemaan. Tuunattu työ on korvaavan työn toimintatapa Vantaalla ja siinä työntekijä tekee tuunaten sitä omaa työtään siltä osin, kun työkyky antaa myöten. Tuunattua työtä tehdään silloin, kun työntekijällä on jokin sairaus, tapaturma, joku tilapäinen vaiva, minkä vuoksi hän ei pysty täysillä tekemään sitä omaa varsinaista tehtäväänsä. Vantaalla lähdettiin tekemään tuunattua työtä vuoden 2016 alusta. Viime vuonna tehtiin tuunattua työtä yhteensä 3626 päivää ja tuunatussa työssä oli 260 työntekijää tekijöinä. Arvioimme, että tuunatusta työstä on syntynyt säästöä noin 1 000 000 euroa. Palaute on ollut yllättävän positiivista. Kaikki on nähnyt, että tässähän me voitetaan kaikki, kun lähdetään työtä tuunaamaan. Kiinnostavaa tässä tuunatussa työssä on ollut se, että työkykyasiat on tullut osaksi arkea. Niistä voidaan puhua työyhteisöissä ja ne on vahvistaneet työyhteisöjen hyvinvointia. Mä suosittelisin kyllä tätä tuunattua työtä, että esimerkiksi palkka pysyy normaalina, se ei vaikuta siihen millään tavalla. Ja sitten se, että varsinkin pidemmillä sairauslomilla niin ei tarvitse kotona sitten vaan olla.